Maailma on aivan täynnä dataa ja joka sekunti tulee lisää ja laiska data, se pitäisi saada varmaan Jyrki hyötykäyttöön, eikö? Kyllä, datat taseesta tosiaan hyötykäyttöön ja tuottamaan, sehän se idea on. Eli tosiaan kun sitä dataa kertyy joka paikkaan, niin ne yksittäisinä paloina ei välttämättä auta ketään, mutta kun ne oikein käsitellään, jalostetaan ja toimitetaan oikeaan paikkaan, niin peli muuttuu. Kyllä. Et tavallaan se yksittäinen data voi kertoa jotain tilannetietoa jostain yksittäisestä asiasta, mutta sitten se, että kun sitä yhdistellään tavallaan niin kuin siinä kontekstista jonkin toisien tietojen kanssa ja analysoidaan, niin saadaan semmoista tietämystä, mitä ei niin kuin suoraan pysty mittaamaan ollenkaan. Ja sitten teidän yritys DataSpace Europe, niin te olette ammattilaisia tämän datan jalostamisessa. Kyllä, että meitä voisi verrata vaikka mobiilioperaattoriin, se on lähinnä meidän roolia, että me ollaan vastaava, mutta dataoperaattori. Eli mobiilioperaattori, jolla on lain säädännöllinen tehtävä ja viranomaiset valvoo, niin on täsmälleen sama tilanne. Ja ollaan toki Euroopan ensimmäinen ja meitä nyt on muutama tullut tähän jo niin kuin verkostoon, mutta eli uusia toimijoita. Mutta. Ja kun puhutaan kumminkin, niin kuin sanotaanko hyvin, korkeasta teknologiasta ja datasta ja data-avaruuksista, niin maatalouskonemessut, täällä ollaan kumminkin hyvin maalähestenkin asioiden kanssa tekemisissä, niin millä kulmaa te olette tänne lähteneet? No siis maataloushan on aivan älyttömän tämmöistä tietoteknistä ja täynnä siis niin kuin dataa koko tämä toimiala, jota on tosi huonosti hyödynnetty, on yhteensopivuusongelmia ja sun muut. Eli meillä on niin kuin vuosien varrella kertynyt valtavasti tietoa, mikä on digitaalisessa muodossa, ja se mahdollisuus, että alettaisiin hyödyntämään sitä, niin se on huima. Ja se meitä tässä kiinnostaa, tässä toimialassa. Ja siellä tosiaan niin kuin maatalouspuolellakin sitä dataa kertyy koneista ja laitteista eri prosesseista, ne menee johonkin, mutta millä sen sitten ottaa ihan sinne viljelijäkäyttöön hyötyyn, niin siinä on varmaan se problematiikka. Kyllä joo, ja se tavallaan se ongelma on kyllä jaettu, että vaan se, että me kerätään dataa ja säilytään sitä jossakin paikassa, niin ei se niin kuin hirveästi siinä jalostu siinä säilömisessä. Mutta sitten kun sitä aletaan yhdistelemään eri datojen kanssa, niin sitten se alkaa se jalostuminen tapahtumaan. Mutta tähän liittyy se, että tämä on myös hyvin sensitiivistä tietoa. Eli jos ajatellaan ne maatilan tuotantotiedot, jos ne nyt avataan niin kuin kaiken, niin se on liiketoimintakriittistä tietoa. Joo. Ja maatilojen pitää oikeasti vahtia sitä tietoa, olla varmoja, että se tieto ei vuoda niin kuin markkinaan heidän tietämättä. Niin sen takia, sen lisäksi, että me luvitetaan dataa tai me välitetään dataa, niin me tuodaan suostumuksen hallinta. Eli mikään data, maatilan data, ei liiku ilman sen maatilayrittäjän omaa suostumusta. Että hän ihan oikeasti. Ja sitten niin kuin tuossa esimerkkiä, että sitä kertyy kuljetuksista ja viljelystä ja säästä ja sieltä se lähtee, se kasautuu ja sieltä luodaan sitten kokonaisuuksia. Kyllä, ja joka satokausi tietenkin on sillä tavalla niin kuin syklistä tämä tekeminen, että ne toistuu ja toistuu. Mutta tässä on just se mahdollisuus nyt siihen jatkuvan parantamiseen. Kuinka sitten teidän tuote Tritomi, niin minkälainen se on? Se on datavälityspalvelu, se on ja Euroopan ensimmäinen lajissaan. Ja me ei talleteta dataa ollenkaan, me vaan välitetään sitä. Ja se data, niin se lähdejärjestelmä, se tietoa tuotteistetaan. Se on tiettyä tarkoitusta varten. Ja se lisäarvo, minkä yritykset pystyvät sillä datalla tuottamaan esimerkiksi yhteiselle asiakkaalle, niin me tuodaan se sillä esimerkiksi maatilayrittäjälle. Se lisäarvo, jonka hän voi ottaa sitten käyttöön Tritomista niin, että se on varmasti tietoturvallista ja myös sen liiketoiminnan näkökulmasta turvallista. Kuinka sitten maatilayritys jossain päin Suomeen tällä hetkellä, joka käy teillä tässä tutustuu ja ihmettelee tätä dataa ja sen määrää ja jalostamista, niin kuinka hän pääsee eteenpäin niin kuin hyödyntämään tätä, mitä kautta, mihin ottaa yhteyttä ja kuinka se prosessi etenee sitten sinne ihan tilatasolle? No, käytännössä maatilat käyttää jo kukaan mitäkin sovellusta käyttää, viljelysuunnittelusovelluksia, erilaisia tiedonkeruun ijoittelusovelluksia ja näin päin pois. Niitä on täälläkin niitä toimijoita. Mutta esimerkiksi tulla meidän juttuille tänne, meillä on tämmöinen kuin datapelon uudisraivaajat info, niihin pääsee kuulolle ja siellä on paljon tarjoajia mukana. Ja nyt nimenomaan pitäisikin tulla mukaan niin kuin rakentamaan sitä lisäarvoa, mitä ne maatalousyrittäjät itse haluaa. Koska kyllä palveluntarjoajia kiinnostaa se,
että mitä kannattaisi tehdä ja tarjota. Joo, mille on kysyntää markkinalla, niin. Mikä on se tarve. Kyllä. Kuinka sitten, kun maatalopuoli on tietenkin datan suhteen, niin kun mennään koneurakointiin, kaivospuolelle, metsätalouteen, datan tarvehan on hirvittävä joka paikassa, niin onko teillä Tritomin ympäriltä ratkaisuja muille toimialoille? On joo, että Tritomhan ei niin sanotusti näe datan sisään, ja me voidaan välittää standardoitua dataa tai standardoimatonta dataa, eli käytännössä meille on ihan sama, mitä se data on. Me voidaan välittää sitä kaikkea. Niin sen puoleen me ollaan toimiala riippumaton tai toimiala vapaa ratkaisu, paljon tarjoaja siinä, että voidaan toimia kaikilla toimialoilla kyllä. Ja tämän päivän työkoneetkin on ne sitten kaivoksia tai mettiä tai maanrakennusta, traktoreita, nehän kerää valtavasti itsessään ne koneet jo tuo dataa. Niin se on yksi kanava, mistä sitä kertyy. Kyllä. Kyllä, ja hyödyntämisvaihtoehtoja on totta kai monia. Nyt sitten täällä mennään messuun ja täällä pääsee tutustumaan ja teillä on niin kuin kerroit tässä ihan tilaisuuksia, missä noista kerrotaan, mutta kuinka se kun arki koittaa ensi viikko muuta, niin mitä kautta kannattaa tänne datan syvään allas päätyy hypätä, että mitä kautta lähestyy, sanotaanko vaikeaa, mutta lopulta aika yksinkertaista asiaa. No ainakin jos tulee tuonne Data Space Europen kotisivuille, niin sieltä löytyy yhteydenottolomakkeita. Ja sieltä voi ilmoittautua niihin infoihin mukaan ja pikkuhiljaa se sitä oppimista on. Ja sitä kautta niin kuin totehit, että kun sieltä tulee niitä tarpeita, niin sitten sitä ohjataan rakentaa näitä kokonaisuuksia oikeaan suuntaan. Että tämähän on varmaan projekti, mikä ei ikinä valmis. Ei ikinä, juu. Ja tosiaankin niin se maatalousyrittäjän ja koneyrittäjien ja mikä ikinä se onkin se käyttäjä, niin niitä ääntä nyt niin kuin tarvitaan ja halutaan kuulla, että minkälaisia palveluita rakennetaan. Eli Data Space Europeen pitää ottaa yhteyttä nyt vaan ja lähteä rakentelemaan omia ajatuksia, mitä siellä on tarvetta, niin yhdessä hyvä tulee. Kyllä, ja semmoinen positiivinen asennoituminen siinä, että tämä on mahdollisuus. Ei mikään pakko, ei varmasti lisätä byrokratiaa, mutta varmasti lisätään paljon mahdollisuuksia sille, että sitä tiedosta ja datasta alkaa saamaan enemmän sitten myös sinne viivan alle. Ja kuulostaa monimutkaiselle ja vaikealle, mutta varmaan sitten kun prosessit ja hommat toimii, niin eikö tämä loppujen lopuksi aika simppeli? No hyvinkin simppeli, että ei tarvitse niin kuin yrittää ymmärtää koko maailmaa kerralla, vaan tavallaan niin kuin tulee sen oman ongelman kanssa, tehdään siihen ratkaisu, niin se on kyllä varsin sitten simppeliä sen kanssa toimiminen. Eli tämän takia ei kannata pelkästään lähteä ATK-kurssille, että ei kannattaa tarvitse. Ottaa teihin yhteyttä, vaan niin teillä löytyy sitten ne tiedot, mitä tarvitaan. Ja meidän kumppani palveluntarjoajille. Just, eli sieltä sitten, mutta tämä oli tosiaan mielenkiintoista asiaa datasta, mitä on maailma täynnä, ja tästä se jalostui. Kyllä. Kiitos Jyrki. Kiitoksia.